voi sanoa taas huomenta, mutta kello on kohta 3. Poliisi! Radio meni päästä. Katos, niin menikin. Joo, käytiin... Mitä vittua se tekee? Siinä on koita. Joo. Tuolla oli poliisi, joo. Ajattelin, että sä vaan heitit siitä poliisiasemasta. Siinähän se onkin. Niin, käytiin kaupassa tai Kasulla ja ostettiin muffinsipuutteita. Mä näytän niitä sitten leipoissa enemmän. Ja nyt sit käydään tankkaamassa ja ruokakaupassa sitä aineksia ja spyderiä. Eikö vaan? Joo. Tai maggaraa. No siis niin, mutta spyderikamat. Joo. Ja tankilautus. No sanoin. Joo. Varmaankin. Joo. Ja sitten käytiin hakea Jesseltä tuopit, koska niiden porukoilla ei oo mitään fiksua. Liian pieniä kuppeja. Paitsi ne taikamunkit on kyllä aika hyviä. Kun ne saa silleen tukevasti käteen ja niistä on ihan kiva juoda. Niistä on hölmöä juoda kylmä. Niin onkin, mutta ne on mehumidi ihan hyvin. Joo. Mutta Juna! ne on niinku edes hyvän kokoiset. Täällä on jotain rakeita. Tuolla oli se superspotti. Missä istuttiin kesällä siellä automuseopäivän jälkeen. Se oli ihan sikakiva. Paitsi se oli kuumottavaa, kun siellä oli niitä vanhoja jääkaappeita. Vähän muuten sataa paljon. Okay. Niin sataa. Se on ihan hienoa. Kohta on tiet valkoisen. Ja Onneksi on kikkat. niin. Ei vitsi, pitää kyllä tarkistaa, että Juho vie auton, että Jyrki vaihtaa renkaat. Koska kokeilla on varmaan Helsingissäkin jäävä. Joo. Joo, onks meillä muuta? Ei oikeesti. Varmaan leipoissa kuvaillaan jotain ja ruokaa laittaessa jos jaksaa. Mitähän me tehdään illalla? Katsotaan smurfeja. No sitä ainakin. Ja ehkä saunta ja kylvä. Ai niin totta. Ei vitsi. Me niin otetaan sitä, kun pistää kynttilöitä ihan vitusti ja sit siellä on semmoista hämärää ja sit vaan lilluu lämpimässä vedessä. Joo. Se on aivan vitun ihanaa. Mutta lisää myöhemmin. Ja sit mä etin ton napin vielä tuolta. Ja sit